della testa a Mauretta. Isolla vaihteella Toni Harju lähtee, mutta kyllä sieltä Kristalli lähtee Fossipäivä liikkeelle. Yhteistyökumppani Tamhaukolla Riia Design HMK Trading, Hiomo Isokangas Pro Turbo System, Tomi Järvinen Kunille Koy ja oma lompakko. Ja näin Tomi Kaakko ja käynti rupeaa olemaan sellaista, että ei muuta kuin menoksi. Jukka Laitamäki ja Koljatti. Ja näin, siinä ei turhaa en mitään kyllä, kun mies lähtee liikkeelle. Ja näin Bambi lähtee liikkeelle. Hunterin kierrokseksi jälleen nostetaan sinne sopivaan pykälään ja näin Ville Pitkämäki Hot Hunter lähtee liikkeelle lähtee metsästana nyt sitten aina vaikeita, mutta sen jälkeen kun Foxy Bear lähtee liikkeelle, niin toivotaan, että sitten mennään. Nyt näyttää, että Toni Harjulle ja Foxy Bearille 70 metriä on sitten se raja, mihinkä hän tulee jäämään. Ja näin lähdetään liikkeelle. Ja edelleen nyt paikkaa pitää Ville Pitkämäki Hot Hunterilla. Jaa, 72 metriä, eli jaa, siinä taistelee nyt Toni Harjun kanssa kyllä sitten. Ja näin lähtee Koljatti liikkeelle. Ja 63 metrissä sitten Koljatti päättää, että nyt lopetetaan. Pertti Hämäläinen yrittäjä Riihikoskelta. Ja näin
erittäin vaikea mennä. Näin, Jonas Kooklund paljon vartijana, Minnaisoivä lähtee liikkeelle. Tämän luokan viimeinen veto ja nyt ratkaistaan sitten tuo palkintojärjestys, mikä se tulee olemaan. Voihan Venäjä pyssyt ja puukuulat.